Sinä olet Liisa Vahanen. Sinulla on erikoinen kasvatusmenetelmä. Kerrotko vähän siitä? Kyllä, voin kertoa aivan hyvin. Kasvatan lapsiani kuten koiria. Minä olen huomannut kyllä, että on paljon helpompaa, kun lapset kasvatetaan kuten koirat. Ne eivät kiukuttele ja... No kyllä ne kiukuttelevat, mutta se toimii. Tahdotteko nähdä? Niin, minä uskon, että minun kasvatusmenetelmäni ovat erittäin toimivia. Juu. Asku, kiltit koirat eivät tule sohvalle. Alas, alas. Mut siellä viiti. Miksen viitsisi? Miksen viitsisi? Kerro! Ai niin, mutta kiltit koirat eivät puhu nyt hiljaa! Nyt on ruoka-aika. Näin. Ruoka-aikaa nytten. Hei, nelinkontiin heti välittömästi. Oma ruokanikin on jo valmista. Mutta sitä ennen pistän Oskulle ruoan. Ole hyvä. Hei! Pois minun ruoaltani. Ja koirat eivät puhu. Ja anna se kissan syödä sitä. Kissat ovat älykkäämpiä kuin koirat. Ainakin sinun rotuisesi. Näin, entäs sitten oma ruokani? Koirat eivät osaa itkeä. Tai kai ne osaa. Minua ei kiinnosta. Näin. No hei dokumentin tekijä. Oli hauskaa olla osa dokkariasi.